vahvistamaan Euroopan kilpailukykyä ja puolustusta. Tästä olemme tänään puhuneet. Olet jo näyttänyt, että Saksalla on halua ja kykyä kantaa vastuuta tässä työssä. Luotan siihen, että Saksalla on isona jäsenmaana tahto hakea ratkaisuja, jotka lujittavat Euroopan unionia. Meille on tärkeää, että EUn seuraava rahoituskehys rakentuu kohtuudelle ja ymmärrykselle Euroopan suurten haasteiden, eli puolustuksen ja kilpailukyvyn vahvistamisesta. Samalla itäisten raja-alueiden merkitystä koko maanosan turvallisuudelle on ymmärrettävä konkreettisesti, sillä ne ovat EUn ja Naton ulkorajalla. Saksa on Suomelle myös yksi keskeisimmistä kauppakumppaneista. Meillä on paljon yhteisiä intressejä. Uskon, että erityisesti puhtaan siirtymän, digitalisaation ja puolustusteollisuuden alueilla pystymme syventämään yhteistyötämme entisestään. Olemme eturintamassa kvanttiteknologiassa, tekoälyssä ja datainfrastruktuurissa. Suomella on myös Saksalle paljon annettavaa. Kiitos tästä vierailusta ja ystävyydestä, Friedrich. Ja, sehr geehrter Herr Minister. Hyvä pääministeri, hyvä Petteri Orpo. Ensinnäkin haluan kiittää tästä vastaanotosta Turkuun, kotikaupunkiisi. Tämä on myös minun ensimmäinen käytini Suomeen liittokanslerina ja senpä takia olen hyvin iloinen, että voin olla täällä. Ja on hyvin tärkeää, että jo virka-aikani aluksi sain tavata myös pohjoismaiset hallitusten pääministerit. Ja kiitän tästä kutsusta, jonka sain muutama viikko sitten, jonka mielelläni otin vastaan, koska Saksa ja Pohjoismaat ovat hyvin lähellä toisiaan, ei pelkästään maantieteellisesti, vaan myös kulttuurisesti ja poliittisesti. Ja lähes kaikilla aloilla, varsinkin turvallisuuspolitiikassa ja Eurooppa-politiikassa ja muillakin aloilla, on paljon yhteyksiä Saksan ja Suomen välillä, Pohjoismaiden välillä kaiken kaikkiaan, ja me olemme todella lähellä toisiamme. Ja senpä takia tämä kumppanuus on niin arvokasta. Se on vakaata ja se osoittaa suuntaa, tämä yhteistä politiikkaa EU:ssa. Ja tänään keskustelin pääministeri Orpon kanssa ja myöhemmin myös presidentti Stubbin kanssa. Mehän tunnemme jo tosiaan vuosien takaa yhteisistä poliittisista kokouksistamme Euroopan kansanpuolueen yhteydessä. Suomi ja Saksa ovat jo vuosikymmeniä olleet tiiviissä suhteissa ja me olemme myös hyvin läheisiä kumppaneita Euroopan unionissa. Jo yli 2 vuotta sitten siis olemme myös Pohjois-Atlantin liitossa kumppaneita ja Suomi on vahvistanut tätä liittokuntaa ja me voimme oppia paljon Suomelta varsinkin kokonaispuolustuksen alalla, kriiseihin varautumisessa ja myös hybridiuhkien ehkäisyn osalta. Ja tässä yhteydessä haluan muistuttaa käynnistäni Merihaan väestönsuojassa Helsingissä viime vuoden tammikuussa. Se oli minulle hyvin vaikuttava käynti, koska näin siellä, miten maa myös siviilipuolustusta hoitaa. Ja tätä on jo vuosikymmeniä tehty ja valmistauduttu tällaiseen tilanteeseen ja rakennettu tosiaankin infrastruktuuria ja sitä pidetään myös hyvin yllä. Tämä on suuntaa näyttävää ja esimerkinomaista myös muille maille, kuten Saksalle. Ja sitten taas kahdenvälisissä keskusteluissa tänään, kuten myös eilisessä kokoontumisessa Pohjoismaiden pääministerien kanssa, puhuimme Itämeren alueen turvallisuudesta. Hybridihyökkäykset, rikotut kaapelit, vahingoitetut johdot, ne kaikki uhkaavat meidän turvallisuuttamme ja me otamme kaikki tämän yhdessä hyvinkin vakavissamme. Me haluamme suojautua sitä vastaan esimerkiksi tämän Naton Baltic Centrin kautta ja myös EUn pakotteiden kautta ja myös kriisin hallinnan alalla tapahtuvasta yhteistyöstä. Ja me keskustelimme myös Venäjän varjolaivastosta, joka on todellinen vaara turvallisuudemme ja toisaalta
Tämä niin kutsuttu AV-laivasto auttaa Moskovaa rahoittamaan sotaa Ukrainaa vastaan. Ja sen takia Euroopan unioni on nyt hyväksynyt 17 pakotepaketin, jolla on lueteltu näitä AV-laivoja. Ja haluamme vahvistaa yhteistyötä, koska olemme ihan varmoja siitä, että Putin ymmärtää vain vahvojen kieltä, ei heikkoutta. Me tietenkin keskustelimme myös laittomasta maahanmuutosta. Suomi on selkeästi myös EU:n ulkorajaa turvannut. EU:ssa ei ole muuta maata, jolla olisi niin pitkä ulkoraja Venäjän kanssa yli 1300 kilometriä. Ja tiedämme, että tämän rajan yli, muidenkin rajojen yli, on välineellistetty maahanmuuttaja. Tämän Venäjän ja hybridisodan kanssa me emme hyväksy tätä, emme Venäjän taholta, emmekä myöskään Valko-Venäjän taholta. Ja tämä on meille yhteinen tehtävä, jota me emme pysty, mikään maa ei pysty yksin tätä hoitamaan. Ja Suomen ulkoraja on myös meidän ulkorajamme ja myös EUn ja Saksan ulkoraja. Tämä on siis yhteinen eurooppalainen tehtävä. Me haluamme sen takia myös vahvistaa EUn turvapaikkasääntöjä, täytäntöönpanna ne nopeasti ja ryhtyä toimenpiteisiin, jotta voimme lopettaa laittoman maahanmuuton. Tietenkin keskustelimme myös Ukrainan sodasta. Se haastaa meitä, haastaa meidän vapauttamme, Euroopan vapautta. Ja voimme tänään jo sanoa, että Venäjä on laskenut väärin sen sijaan, että se olisi jakanut Eurooppaa ja heikentänyt NATOa, niin se on tehnyt päinvastoin. Se on nimittäin vahvistanut meidän yhteistyötämme ja vahvistanut myös NATOa Suomen ja Ruotsin jäsenyydellä, joka tietenkin on vahvistanut koko NATOa. Joka päivä me estämme sen, että Venäjä iskee kiilaa meidän väliimme Euroopan sisällä ja myös suhteessa EU:hun. Ja me olemme täällä pohjoisessa naapureiden kesken yhtä mieltä siitä, että me jatkamme tukeamme Ukrainalle ja sen takia me vahvistamme vielä näitä pakotteita Venäjää vastaan. Hyvät naiset ja herrat, minä en puhu pelkästään turvallisuudesta, vaan myös muusta näkökulmasta. Petteri Orpo sanoikin jo, että Suomi ja Saksa ovat myös taloudellisesti hyvin lähellä ja Suomi Euroopassa ja meillä on yrityksiä täällä, jotka ovat hyvin vahvoja Suomessa ja sen takia Itävalta on aina historiallisestikin ollut talousalue ja tämä päivänä tämä tarjoaa uusia mahdollisuuksia edulliselle merituulivoimalle ja myös yhteisille vetymarkkinoille. Ja tämä tarkoittaa sitä, että verkostautuminen ja lähempi yhteistyö hyödyttää meitä kaikkia ja tekee meidän energiastamme myös kilpailukykyistä. Ja sitten yhdessä, niin kuin minä keskustelin aamiaisella Ruotsin pääministerin kanssa, että yhdessä Pohjoismaiden kanssa me tulemme kestävältä kannalta varmistamaan sen, että EU voi vähentää byrokratiaa. Ja Euroopan neuvostossa me tätä viemme eteenpäin ja komissiolle viemään eteenpäin ja myös komission puheenjohtajalle Ursula von der Leyenille tuemme Euroopan byrokratian vähentämistä. Ja hänellä on tässä Pohjolan tuki ja myös Pohjoismaiden ja myös Saksan tuki. Ja olen kiitollinen siitä, että eilen ja tänäänkin tästä on voitu sopia. Ja Ursula voi myös luottaa siihen, että me tuemme häntä tässä ja olen kiitollinen tästä dialogista, jota voimme jatkaa. Ja haluan vielä mainita sen, että minä olen kutsunut Petteri Orpon viralliselle vierailulle Saksaan ja nyt meidän tiimimme tekevät jo valmisteluja vierailun valmistamiseksi. Tervetuloa. Kysymykset annetaan ensimmäinen vuoro meidän saksalaisille vieraille. Voitko ystävällisesti esitellä itsesi, kun kysyt?
Sie haben gestern angekündigt, dass es Kerroitte eilen, että ette enää rajoita näitä kantomatkoja asetoimitukselle. Mitä seurauksia tällä on ja miten tämä sitten Taurus-risteilyohjuksien toimittamiseen vaikuttaa. Ja meillä on satelliittikuvia Venäjän ja Suomen rajalta, jossa näkyy selvästi lisääntyvää venäläistä sotilaallista aktiviteettia. Mitä näitä uhkia vastaan on tehty ja mitä te toivotte NATO-kumppaneilta tämän asian eteen? Sie sehen es an Ihrer letzten Bemerkung. Niin tästä käy se, että on tärkeää, että emme huomioi vain omaa maamme aluetta, vaan katsomme sinne, mitä rajojen tuolla puolella tapahtuu. Ja sen takia on hyvin tärkeää, että katsomme täällä Naton aluetta täällä ja sitten myös seuraamme, mitä Ukrainassa tapahtuu ja koitamme tukea Ukrainan armeijaa niin, että se pystyy puolustautumaan. Mitä tulee sitten kantamarajoituksiin, siitä on jo keskusteltu kuukausia, vuosiakin itse asiassa, ja tietääkseni ne maat, jotka ovat asettaneet kantamarajoituksia, nyt niistä jo luopuneet. Ja Berliinissä nyt sitten sanoin, mitä on jo oikeastaan tapahtunut. Ukrainalla tietenkin on oikeus käyttää saamiaan aseita myös Venäjän valtion alueella tai sinne kohdistettuna. Ja jos hyökätään omaa aluetta vastaan, niin silloin pitää pystyä puolustautua kunnolla. Ja puolustautua voi sellainen, jolla on sotilaallisia asemia, joista voidaan hyökätä hyökkääjän maa-alueelle. Ja itse asiassa Ukraina on nyt siinä asemassa, että se pystyy kunnolla puolustautumaan Venäjän hyökkäystä vastaan. Meille erittäin tärkeästä kysymyksestä. Mä oon mennyt niin, että Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, joka johti siihen, että Suomi ja Ruotsi liittyivät Naton jäseneksi, koska me halusimme vahvistaa omaa turvallisuuttamme, mutta Euroopan turvallisuutta. Mutta nyt sitten Venäjä luonnollisesti ja vastaa tähän lisäämällä sotilaallista läsnäoloa meidän lähialueilla, mutta myöskin se kuvastaa Venäjää. Venäjä on aggressiivinen, arvaamaton ja pysyvä uhka Euroopan turvallisuudelle, ja tämä ilmentää sitä. Ja siksi meidän täytyy me teemme Suomessa paljon. Me olemme päättäneet nostaa jo meidän puolustusmenot nykyisestä 2,5% 3%. Ja Natossa, joka on meidän keskeinen yhteinen turvallisuus- ja puolustusfoorumimme, niin meidän täytyy vahvistaa puolustustamme Itämeren alueella, Suomessa ja pohjoisessa. Ja siihen me tarvitaan, mitä voidaan tehdä, niin me tarvitsemme siihen meidän liittolaisia, yhteistä suunnittelua, harjoittelua, varautumista. Ja haluan antaa ison kiitoksen siitä, että liittokansleri Merz on täällä tänään ja eilen ja useaan otteeseen nostanut esille Itämeren alueen merkityksen, sen kriittisyyden turvallisuuden näkökulmasta, myös meidän ymmärryksen meidän pitkästä rajasta ja Venäjän läheisyydestä. Suomessa olemme hyvin varautuneita, mutta me tarvitsemme siihen meidän liittolaisten ja erityisesti Saksan tukea. Kiitos. Ja sitten annetaan seuraava kysymys suomalaistoimittajille. Olkaa hyvä. Petri Radio Yleisradio, Suomen yleisradioyhtiö. Liittokansleri Merziltä olisin kysynyt tästä Ukrainan sodan tulitaukoponnisteluista. Millä tavalla Venäjää pitäisi teidän mielestänne painostaa nyt tässä tilanteessa, kun näyttää siltä, että Vladimir Putin ei aidosti ehkä ole kovin kiinnostunut tätä tulitaukoasiaa edistämään? Naja, die Erfahrungen der letzten viimeisten 3 viikon kokemus osoittaa, että ne ponnistelut, joita EU:ssa ja myös Britannian kanssa ja USA:n kanssa on käyty
jotta saataisiin tulitaukoa, niin ei ole tähän mennessä olleet onnistuneita. Minulla ei ollut alusta pitäenkään minkäännäköisiä illuusioita siitä, että se tapahtuisi nopeasti, mutta olemme kuitenkin koittaneet ihan Vatikaaniinkin saakka vedota. Mutta venäläiset eivät vielä ole valmiita edes vastaamaan Vatikaanin kutsuun välittämisestä tai minkään muunkaan välittäjän kutsuun. Ja se osoittanee, että Putin ja Putinin Venäjä eivät ole tällä hetkellä kiinnostuneita siitä, että saataisiin aikaan tulitauko tai aselepo tai edes rauhan sopimusta. Ja tästä seurauksena on se, että Ukrainan pitää jatkossakin puolustautua ja että meidän pyrkimyksemme pitäisi olla entistä vahvempia, jotta Ukraina voi puolustautua. Ja viittaan uudelleen siihen, kun katsotaan historiaan, että sotien lopettaminen tapahtuu yleensä taloudellisten tai sotilaallisen puolen ikään kuin tyhjentymisestä. Ja senpä takia tästä ollaan vielä hyvin kaukana. Ja meidän täytyy vielä ajatella, että tässä tulee sota vielä kestämään, joka tarkoittaa sitä, että mikään ei muutu Ukrainan tukemisessa. Minä haluan sanoa tämän ihan selvästi, että kun puhutaan Ukrainan alueellisesta koskemattomuudesta, niin tietenkin mutta tässä ei ole pelkästään siitä kyse. Ja tämän teidän pääministerinnekin puheenvuoro sanoi ja eilisellä illallisella kuulut keskustelut. Koko alue, jolla elämme, on nyt vaarantunut. Tämä poliittinen järjestys, jota nyt kyseenalaistetaan ihan perusteiltaan, koska vuoden 1990 jälkeen me olemme Venäjän kanssa siitä keskustelleet. Ja jos näin on, niin sitten on tilanne siinä, että meidän pitää kaikkien yhdessä puolustautua. Ja sen takia olen hyvin kiitollinen tänään, että voin olla sellaisessa maassa, joka liittyy nyt NATOon ja joka on nimenomaan tämän yhteisen tahdon ilmentymä, jotta voimme puolustautua näitä hyökkäyksiä vastaan. Meitä uhataan ja sitä vastaan me puolustaudumme. Eikä ole epäilystäkään siitä, että tämä minun hallitukseni tekee kaikkensa, jotta me voimme puolustautua. Tämä on ylin velvollisuus jokaisella hallituksella taata kansan ja alueen vapaus ja puolustaa sitä. Ja tämä on se haaste, joka meillä nyt tällä hetkellä edessämme on. Jatkaa tähän erinomaiseen vastaukseen. Kyse on siitä nimenomaan, että meidän täytyy ymmärtää Venäjän pysyvä sotilaallinen todellinen uhka ja vastata siihen. Ja se, mikä meidän tahtomme ja visiomme tällä hetkellä on se, että Eurooppa on noin 5 vuodessa kykenevä puolustamaan itse itseään. Että me ollaan vähemmän riippuvaisia muista, ne kaikkien Yhdysvaltojen isosta vaikutuksesta meidän puolustukseen, vähemmän riippuvaisia, enemmän itsenäisiä puolustamaan. Että Eurooppa on sotilaallinen mahti, että kenellekään, eli Venäjälle ei tulisi mieleenkään lähteä kokeilemaan ja uhkaamaan. Mutta se vaatii nyt työtä, ja se aika on nyt. Ei huomenna, ei ensi vuonna, vaan nyt. Ja siksi näitä päätöksiä niin Euroopan unionin puitteissa jäsenmaissa kuin Naton sisällä pitää tehdä nyt. Siksi me odotamme paljon Haagin kokoukselta. Ja mitä Venäjään tulee, niin kun me tämän kaiken teemme, niin tämä on vahva viesti Venäjälle meidän yhtenäisestä halustamme vastata heidän uhkaansa. Ja rauhanneuvotteluista vielä, niin meidän pitää tukea nimenomaan Ukrainaa sotilaallisesti. Ei Venäjä ole voittamassa sotaa, mutta se jauhaa kilometri kerrallaan valtavat tappiot. Ja jos me annamme selkeän viestin, että me tuemme Ukrainaa sotilaallisesti, että se eteneminen ei jatku ja että me painostamme heidät sanktioilla neuvottelupöytään, se on oikea tie. Kiitos paljon.
Paljon. Sitten olisi taas saksalaistoimittajien vuoro. Olkaa hyvä. Herr Bundeskanzler, Sie haben Liittokansleri, te kritisoitte eilen epätavallisen väkevästi Israelia Gazan tilanteesta. Mitä hallitus nyt tulee tekemään? Se on tähän saakka hyväksynyt kuitenkin asetoimitukset. Aiotteko jatkaa nyt sitä, tai aiotteko lopettaa nämä aseviennit? Ja miten tämä assosiaatiosopimus Israelin kanssa, jossa mukana on useitakin EU-maita, joilla on varauma siihen, myös Suomen pääministeri on keskustellut tästä tilanteesta ja suhteesta Israelin ja voidaanko jotakin israelilaisia ministerejä kohtaan asettaa pakotteita? Onko tämä mahdollista? Herr Fischer, ich will zunächst einmal Herra Fischer, haluaisin tähän vastata, että tietenkin minun hallitukseni hyväksyy Israelin olemassaolon, niin kuin me olemme sanoneet, että se on osa Saksan valtion etuakin, mutta kun katsomme Hamasin terrorismia, niin tietenkin sen pitää panttivangit vapauttaa ja laskea aseet, mutta tämä ei ole ristiriidassa sitä vastaan, kun sanotaan, että me olemme erittäin huolissamme siitä, miten sotilaalliset aktiviteetit ovat intensivoituneet Gazassa ja miten Israelin armeija tuhoaa siviiliväestöä ja aiheuttaa sille valtavaa kärsimystä. Ja sen takia me jatkamme Israelin hallituksen kanssa käytäviä keskusteluja, vetoamme siihen, että se päästää humanitaarisen avun ja että voidaan ruokavarmuus, vesihuolto varmistaa niin, että myös siviiliväestö Gazalla saa riittävästi elintarvikkeita. Ja nämä massiiviset sotilaalliset iskut, joita Israelin armeija on nyt toteuttanut Gazassa, eivät minulle enää osoita minkäännäköistä logiikkaa, mihin niillä tähdätään. Pelkästään tietenkin panttivankien vapauttaminen ei riitä ja sen takia on hyvin kriittistä, mitä viime päivinä siellä on tapahtunut. Ja me olemme yhteistyössä olemme yhteydessä Israelin hallitukseen, mutta viime päivien tapahtumat ovat minun mielestäni jo muuta kuin välttämätöntä Israelin terrorismin vastaiseen taisteluun tarvittavat, nimittäin siviiliväestön yletön kärsimyksen lisääminen ei ole enää hyväksyttävää. Ja voin sanoa epäilyksettä, en ole varmaan ensimmäinen, joka tämän sanoo, ja varmasti jokainen meidän hallituksemme on sanonut, että myös julkisesti, että on hieman ollut varovainen tämän sanomisessa julkisesti, mutta nyt tämä täytyy sanoa. Täytyy sanoa, että nyt ei enää voida ymmärtää, mitä siellä tällä hetkellä tapahtuu. Ja meidän pitää intensifioida, tai siis tiivistää dialogia Israelin hallituksen kanssa. Me pystymme auttamaan, mutta sekin on rajallista. Siitä keskustellaan nyt liittohallituksen sisällä. Keskustelut jatkuvat hallituksessamme. Ja varmasti tällä hetkellä nämä vastaukset eivät ole vielä julkisia. Se, mitä viime päivinä on nähty Gazassa, se ei ole mitenkään hyväksyttävää. Tämä kärsimyksen aiheuttaminen, tappaminen, se pitää saada loppumaan sillä alueella. Humanitaarinen apu on saatava välittömästi perille ja meidän täytyy painostaa Israelia siinä, että humanitaarinen apu todellakin pääsee perille, mutta myös varmistaa se, että Hamas ei myöskään estä sen perille pääsyä. Panttivangit pitää vapauttaa, pitää muistaa perimmäinen syy, mutta se ei mitenkään, mitä me ollaan nähty, niin se ei ole oikeutettua. Ja siksi pitää saada välitön
tulitauko ja aloittaa neuvottelut rauhasta kohti kestävää rauhaa, kohti kahden valtion mallia, joka on ainut mahdollinen kestävä ratkaisu. Meidän täytyy tehdä töitä, kuten liittokansleri totesi, suoraan Israelin kanssa, mutta myöskin arabimaiden kanssa, jotta löytyy ymmärrys, jotta saadaan painostettua Israel ja osapuolet siihen, että päästään siihen rauhan tulitaukoon ja rauhan neuvotteluihin. Tämä on aivan välttämätöntä. Meidän täytyy työskennellä yhdessä niin kuin me teemme. Saksan rooli on tässäkin asiassa merkittävä yhdessä muiden isojen maiden kanssa, mutta me olemme ehdottomasti mukana hakemassa ratkaisuja. Tämä on kauhea inhimillinen katastrofi ja tähän täytyy pystyä puuttumaan. Aika rientää. Meidän täytyy valitettavasti päättää tämä lehdistötilaisuus. Kiitos paljon arvoisa liittokansleri ja pääministeri ja kiitos myös medialle.